Näistä on vain pakko puhua edelleenkin. Tämä Ville Tavio, kun hän, hän tuota niin, eväsi sen avustuksen sinne Ukrainan järjestölle, joka ajaa tätä LGBTQ-propagantaa, joka Ukrainassa on ollut hyvin vallalla, vallalla oleva tämä tämä niin kuin synnillinen saastainen seksuaalipolitiikka. Se on ollut oikein mallimaa tässä tässä LGBT-propagandassa. Ville Tavio teki minun mielestä ihan oikea ja miehen päätöksen olla tukematta ja meidän verorahoja laittamatta tämmöiseen touhuun ja tukemiseen. Nyt me jo nähdään Suomessa tätä hedelmää tästä propagandasta. Kaikki on sekaisin kohta tämmöisen aivopesun ja propagandan jäljiltä. Ja nyt Alexander Stubb sitten sanoi, että Tämä on väärin, tämä Ville Tavion päätös, että se olisi pitänyt kysyä minulta. Hän, hän pyrkii tyranniksi tämä, tämä meidän presidentti Stuppi. Eli kaikki pitäisi olla hänen peukalon alla, että hän saisi päättää kaiken. Ja jos ei joku satu kysymään ministeri, jolla on valta tehdä tämmöinen päätös, niin ei satu kysymään presidentti stupilta tätä asiaa, niin se on väärä päätös. Minun mielestä se on ihan oikea päätös. Ja, ja niin kuin tämä Stup sanoi, että Iltalähe haastattelussa, että tämä, me tulemme tukemaan Ukrainaa ja Zelenskin ja Ukrainan linjaa näissä seksuaali- ja sukupuolivähemmistöjen asiassa. Ja se on meidän niin kuin, ulkopoliittisen ja turvallisuuspolitiikan mukainen linja. Ei muuten ole minun linja, eikä ole Jumalan linja. Se on paholaisen linja, sielunvihollisen linja. Se on vihollisuutta Jumalaa vastaan, se on synti Jumalaa vastaan. Vaikka residentti, niin sanon minä ja uskallan sanoa, että väärin tekee ja syntiä tekee, olipa presidentti tai kanisteri tai ministeri tai kuka tahansa, joka tämmöistä propagandaa hyväksyy. Aamen. Ja nyt minä lähden tekemään polttopuita istallaan tuonne, tuonne tuota niin, kun en seisallaan pysty tekemään vielä, niin istallaan käsisirkkelillä. Rukoilkaa minun puolestani. Aamen.